Täs Pekkuli, kumman ottaisit vuodeksi eteenpäin ilmaiset viinat ja naiset? Vai että vuoden eteenpäin 8 tuntia päivässä joutuisit pelaamaan tätä paskapeliä? Ilmaiset viinat tietysti. Vähän huonosti valittu. Täytyisi nimittäin nimeä ilmaiset viinat Alpon kullin päästä. Kylläkin aika ikävästi sanottu. Sitä paitsi mä oon ihan sika hyvä pelaan tätä peliä. Niin joo, sori. Unohdettiin, että sulla mitään kulliaa. Itse peli. Kaveri on katkarapu kansanin täyteen. Se on niinku vuoristopurossa uitetun japanilaisen kääpiön bonsai-muna. Missä ne on? Kato. Jammu viinakaapissa. Tää tiedät varmaan. Se soitteli sanoi, että sä voit tänään juoda sen viinakaapissa ihan puolella. Mee sinne kaaville. Me saadaan kaikki taas turpaamme. Siis sä saat turpaa. Pistä viinaa tänne äkkiä. Vittu ei se mitään oo! Mä pysyn tää viinaa! Jammu, ota tosta viinaa. No niin, pelaa häntä vapaalla osalta. Hei Jammu, mikä vaivaa? Mato persit äsken kaivaa. Oi! Ei, mutta oikeesti Jammu, kyllä sä voit meille kertoa. Mä oon sun parhaita kavereita. No vittu! Mun piti eilen hakata semmonen diile. Pölyis sen kaman. Ihan hauskaa puuhaa. Mun piti tänään viedä ne kamat tonne pomolle. Vittu, kun niitä ei löydy enää mistä. Mun pomari on ihan tyhjä. Mä oon kadottanut ne jo keillä. Mehän oltiin täällä eilen ryppäämässä. Niin onks niitä kamoja näkynyt täällä? En mä tiedä missä ne sun kamas on. Mitä? Puhuuko huumekoirat, hä? Rupe nuhkii! Huumekoirat ei puhu. Niin me ei tosiaan sitten Pekkulin kanssa tiedetä ainakaan yhtään mitään mistään kamasta. Mitä? No mutta se on se. Ei niin, siis sun kannattaisi käydä pihalta etsiä sitä. Miten niin? No, eilen sitten bileitten lopuksi, niin sä yhtäkkiä vetäsit kalsarit päähän ja otit 9 millisen toiseen käteen ja sen kokainipussin toiseen käteen. Rupasit raivoon, että saatana, mä menettiin Pelle Hermanin ja mä tunkin sen positiivisen perseeseen! Tää on loppi. Ai jaa. Oliks mulla toi kokkelipussi mukaan? Ai vittu, missähän mä oon oikein kumpuroin? Hei, mä tiedän. Oivan kulmillahan me pyörittiin. Ei vittu. Mä antan meidän hakea ne saman tien pois, ettei tuu vaikeuksi. Vitu hyvä. Huhhuh. Vaihasta toiseen viinaan
sä nyt ihan varma, että jammu ei haittaa? Toi on jammu hasista, mitä te käytätte koko ajan siinä. Ensinnäkin, jammu on meidän kaveri. Sitä ei haittaa, jos me käytetään sen hasista. Ja toiseksi ei tää edes oo mitään hasista. Tää on ensiluokkaista kokainia Boliviasta tai jostain muusta Väli-Amerikan valtiosta. Sä voit pitää sen rillit päässä suoraan siellä sun taulukokirjassas, koska sä et tajua humeiden käytöstä yhtään mitään. Rillikirja pää. Maa talousmessuilla vähän sitten törmättiin siellä parin kuumaan lyyliin. Oi. Aha, no miten se homma sitten niin mukaan meni? No, siinä sitten mentiin juttelemaan siinä vaan ja ennen kuin huomattiinkin, niin oltiin keskellä kuumaa actionia. Mitä ne ämmät sanoi, kun todennäköinen hittari menee kouriin? Ei siinä paljon sanoja tarvii. Siinä näki heti, mitä ne naiset halus. Varmaan turpamiehen paikalta. Ne halus kovan nyrkin syvälle perseeseen. Miten helvetissä? Kaksi hyvännäköistä ämmää. Lähtee heti tommosiin touhuun mukaan ilman puhe. Helpostikin. Kato, me mentiin sinne vaan ja sitten ottiin hieron tissejä ja sitten ennen kuin huomattikin, oltiin keskellä actionia. Niin. Oliko hyvät tissi? Oli ainakin. Ne indisot. Nää tytöt taisi olla kasvissyöjiä. Juu, kyllä itse asiassa oli. Ja käveli sillä lailla vähän oudosti, sillä lailla niin neljällä jalalla. Joo, mistä sä sen arvasit mukaan? Olikos toisen tytsyn nimi mahdollisesti Mansikki tai? No oli. Mitä se? Hyi vittu! Jätkä on pannut lehmää! Sä kyllä ihan kaikille. Meillä lähtee hyvät kyyn. Ja se haju. Ihana. Ja haistan, se haisee vieläkin ihan kyynärpäässä asti. Haistan sen. Vittu! Sä oot kuvottavin kasa paskaa, mitä mä oon ikinä nähnyt. Lumileikit tässä meneillään. Jahas, no antakaa sitten sitä rantalallekin rahtuneen. Sä kun oot hyvä noissa naisjutuissa. Ai jaa, tarvitsä apua äitiskutsumisessa. Eikä. Meidän luokalla on yks semmonen tyttö. Ai jaa, onks sulla hyvät tissit, kiinteä perse. Onks sulla sen nuori? No eikä mitään semmoista. Se on tosi mukava ja kauhean kiltti tyttö. Se on tosi hyvä fysiikassa ja biologiassa kanssa. Mä ajattelin, että mitä mun pitäisi tehdä, että jos mä saisin sen vaikka lähteä treffeille mukaan sitä. Ensinnäkin sun tarvitsi mennä jammun kaapille, ottaa ase ja ampua itse. Sen jälkeen sun pitäisi syntyä miljoona kertaa vähemmän nörttinä. Sen jälkeen sun pitäisi kasvattaa iso kyrpä ja ruveta tykkään ämmistä. Ruveta juomaan viinaa. Ei vais Alpo. Kato, sä oot silleen sanoa, että teette vaikka läksyjä yhdessä tai jotain. Meillä on kyllä yksi fysiikan ryhmätyö, mikä pitäisi tehdä. No niin, soitat silleen, että tulee tekemään sitä tänne. Mä en kyllä oikein tiedä. Vittu, että on kylmä. Ei saatana, kyllä se on pakko täällä jossain olla. Täällä mä oon varmasti kompurun, ei vittu. Missä vitussa ne on? Mitä vittua? No hyi vittu! Tuo koiran paskaa löytyy, mutta missä vitussa mun kama on? No, se on Alpo tässä, hei. Hei, haluaisitko sä tehdä sitä meidän fysiikan juttua? Niin, se atomien koheesio siinä stratosfäärin ja ionikentissä. Just se pitäisi sitten. Hei, voisikohan mä tulla vaikka sun luoksen tekee sitä? Ai sun on ihana. Mitä? Ei, täällä tulee... Alpo. Ykköseltä tulee joku dokumentti jostain alkoholistivammaisesta.
nyt. Mulla on toi kaukosäädin rikki, en mä saa pienemmälle nyt sitä. Missä kaukosäädin niin. Ja mitä? Nopeasti. Jaa, että kuuden aikaan vaikka voi tulla. Joo, no sehän, se kuulostaa tosi kivalta. Joo, tehdään näin sitten. Hyvä. No niin. Hyvä. Joo. Hyvä. Moi moi. Yes, yes. Se onnistu. Uskomatonta. No niin, eihän se ollut niin vaikea. Mut hei, onko se muuten hyvän näköinen? No on, on. Ja kerroinko mä, että se on tosi hyvä fysiikassa. Joo, sä kerroit. Mutta kato, meitä ei kiinnosta. Ainoat kaksi asiaa, mikä meitä kiinnostaa. Se osaa hyvin ottaa suihin, ja B, sillä ei ole muna. Kattokaa, Pekku lyhti yöpäs. Alpo, hae imuri. Ritse yrjö. Alpo, vauhtia. Ei se ollutkaan yliannostus, se oli tää pullo. Se on Jammu pullo. Jammu tunki sen eilen Pekkulin peräaukkoon, kun Pekkuli meni juomaan siitä. Mä näin. Hei Rantala, Pekkuli on hereillä jo. Yeah. Selvä, selvä. Mä soitan Jammulle ja sanon, että te käytätte sen kavoja täällä. Miten se oikeesti soittaa Jammulle? Älä sää sillä päätäs vaiva. Mulla on suunnitelma. Vitu Rantala, mä sanoin, että sä soittelet tänne mitään lähetyspuheluita. Joo, mitä? Siis mitä vittua? Mun kamoja! Vetää sinne mun kamoja siellä! Voi saatana mitä kyrönimiöitä, vittu! Saatana kyrö! Saatana! Mä sanoin, että saatana, saatana, saatana! Kato morjesta, Jammu! Kato, löydettiin sun kokken! Vittu, jos siitä on grammakin hävinnyt, niin jumalauta jättä! Ei olla koskettu meinaan sormen päälläkäs sun kamoja. Vittu, Rantala väittää, että ei oo muuta! No niin kai, kun se näki sen kamoja, se yritti vetää sitä oman nenänsä. Mä annoin sille pesupulveria ja se pölli ne. Ei vittu, että osaa olla tyhmä jätkä! Menee noin vanhaa! Ei vaan. Vittu nyt on kiire. Pomo vähän kyseli näitten perään. Hyvä. Yes. Ai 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 ai. Tuo kipe. Tiedätkö missä meidän kaikki pesupulverit? Tää oli taas tyhjä tää laatikko. Jammu meni just mukana. Niin Alpo, mun piti tulla sulle sanoa, kato, että sä meet sinne, niin sä voit heti kourasta perseeltä tai ottaa hyvää kissiä kiinni. En mä varmaan tarvi sun neuvoa erikkoa, mä menin ihan läksyä tekee sitä sua näin aluksi. Jammu tulee. Se on meno nyt. Hyvästi Pekkuli, oli hieno tunte. Mitä jätkät sitten? Pahinta mitä te olette mulle tehnyt! Mut samalla parasta! Mä vein ne kamat pomoa! Se vettiin parit viivat!
Ja vittu se huomasi, että ei jumalauta on jauhat ihan puhtaamasta päästä. Se laittoi pari skinia mun kimppuun. Kun toinen jatka tuli mun kimppuun, mä otin sitä kurkosta kiinni kurkun auki. Se toinen tuli, niin mä otin sitä taas kurkosta kiinni ja pulutin vattaa. Sen jälkeen mä kävelin pomolua ja sanoin. Joni! Mä tapaan sut! Sen jälkeen mä leikkasin munat irti ja skalppiäräsin sen. Tässä se päänahka. Ne muut jatket sitten perätyi ja sanoi, älä tapa meitä jammu! Ryhdy meidän pomoksi, me täällä vaan tapa meitä. Mä sanoin, okei, ei kai tässä mitään. Tajutteko te jätket? Mä oon Hermanon uusi pomo. Uusi pomo! Hyvä taas. No kato, jammu, just tommoista me Petkulin kanssa suunniteltiin. Niin, okei, sä tapoit ne jätket, niin mihin sä ne ruumiit oikein piilotit? Niin joo, ne on siellä auton takakontissa vielä. Niin, Alpo. Huomaseni. Tässä vaiheessa sä astut sitten kuvioihin mukaan. Vai? Ha! Mihin sä menet? Siinä! Ota! Mitä? No mut kun mun pitäis olla Saaren kanssa treffeillä tunnin päästä. No mitä nopeemmin sen nopeemmin vittu. Ala sahaa niin päästä joskus helvettiinkin täältä. No niin hyvä mies, ala sahaa. Jammu, mikä teet? No niin. Vedetään viivat silleen. Jätkät rantalla kävi pölliin kaikki irtisaatut peput. Mitä sitten? Miten päästä sinne saaran luokseen? Puuko ne pokasahat perkele? Mene takaisin hommiin vittu! Viime jätkä, saatana. Vittu. Hei, Jack. Alpon puhelin. Joo. Mikä sen ämmän nimi oli? Saara. Ootas, mä kato. Tossa. Mä suin. Oi vittu. Morjesta, Saara. Se on Alpo täällä, moi. Mulla tuli yhtäkkiä kauheasti kurkku kipeäksi tai angina tai jotain. Ja niin pitäis... Mä en oikein pääse tulemaan sinne sitä ryhmätyötä tekemään. Niin niin... Mut sehän pitäis kuitenkin maanantaiksi tehdä, niin mitä jos sä tulisit tänne tekemään sitä? Niin kun voitais tehdä tällä sitten niin kuin sillä lailla kaksi hienosti. Okei, hyvä, moi! No. Joo, tulee. Ai jaa. Ja kuulosti vielä tosi hyvän näköiseltä. Onkohan sillä makee tuhero? Kato, pojat teki vähän tällaisen meikäläisen. Kaikilta jengipomalta löytyy tollasti. Kun mä oon niin vitun kova jätkä, niin mullekin tehtiin vittu. Nykyään kato jengipoma. Sattuko, kun se tehtiin? No vittu, ei tosi oo. Mutta älä nyt satana räplää vittu, kun tää on hellä vittu. Ymmärräks sä vittu? Äijäskin sano! Niin, mä aukasin sen vitun ovi. Missä sä välillä avas? Ja mä aukasin sen vitun oven, satana! Morjens. Onko Alpo kotona? Ei oo Alpo just nyt, kun se lähti hakemaan noita sipsejä ja kolaa kaupasta. No voi toista, kun jaksaa kipeänäkin olla niin huomaavain. Meidän Alpo semmonen, kato. No, vois mä nyt kuitenkin tulla sit sisälle? Totta, vitus. Se on totta kai. Selvähän se. Mä voin ottaa sun takin tästä ja käy sinne peremmälle vaan. Nyt sä saa kyllä. Tänne vaan. Tänne peremmälle. Tänne tosiaan. Istä. Joo, istu tohon vaan. Niin, kato, me ollaan noita Alpon vanhoja lukiokavereita tuolta parin vuoden takaa. Tultiin kattoon poikaa, kun ei sitä oikein muuten näe, kun itselläkin noita opiskelukiireitä tuossa aika lailla. No, missä te oikein olette opiskelemassa? Me on tuolla Helsingin ydinfyysikkokoulussa. Ja mä oon tuolla Lontoon avaruuskorkealukiossa. Jaa.
Mä en oo kyllä kuullutkaan tämmöisistä kouluista. Niin, kato, ne on tuolla Jenkkilässä päin, niin kato, et sä kato. Ensi ainoa lähtis käymään tuossa alikkaaks kaljaa. Niin, ja toi jatkaa vaihto-oppilas Norjasta. Se on ihan huippunimi omalla alalla. Se tekee tutkimusta. Hei, haluaisitko sä vähän virvoitusjuomaa? No, onko siinä alkoholia? Ei oo oikeastaan, että en mä sanois, että siinä on edes nimeksi, että vähän väriksi. Unen pitäis huoda. Ei, mutta toivottavasti ne ihan vaan, niin katsotaan, mihin homma menee, katsotaan, niin päästään tämän läksyihin. Takaa sitä viinaa tänne, saatane! Pornoa pyörin, pitu hommat! Tää vittua te kyttäätte! Ai näitä! Ja sit sä! Pikkuli! Pikkuli! Tätän! Kyrpää, joka leikää! Saatana! Noni, se homma tuli valmiiksi. Niin täälläkin! Miten niin? Älä nyt puhu meille, kun meiltä on aivot nussittu pihaan. Niin muuten! Muijas on sitten tuo, että ehdit jälkiliukkaan. Siis mitä ihmettä? Ei mitään ihmettä, vaan pillua, saatana! Mitä tää nyt tapahtuu? Sänkyy! Heti! Meni paljon, saatana, että mä vittu paljon turpaa, vittu! Ui, pentele! On Pekkuli vähän paikat kipeänä sitä eilisestä panemisesta. Kyllä semmoista kyytiä saanut mies muistaa. Mistä panemisesta? Mä en muista kyllä mitään. Kato Alpo. Moi. Oliko Saara koulussa? Olihan se. Ei se kyllä muistanut mitään eilisestä. Ehkä parempi niin. Perkele, Pekkuli, sä syöt! Mitä sulla siinä on? Liha. Se on sulla jääkoppi täynnä. Tää pysyy sisällä hyvin. Mä tuun vähän kanalle. Hyvä. No eipä tarvii huolehtia, mihin jammun todistusaineisto laitetaan. Mites Pekkuli tilaa? Noniin. Hei Alpo! Soita Saaralle, niin pistetään kunnon bileet pystiin. Mut mitäs sä Jammu tulit tähän aikaan jo kotiin? Siis eikö sun pitänyt mitään jengipomojuttuja tehdä koko päivä? Joo, niin piti, mut vittu, tuon pomo-homma kyllä ja vitun perseestä. Ei jaksa. Alensin itteni taas normin jätkäs. Onks tää kokaavia? Joo, siitä vaan. Ai joo, kato. Kyllä huumeiden käyttö kannattaa aina.